olla CD ja tota... Oho. Ja no, mitä ihmettä. Noniin. Tota, tervetuloa täällä CD ja nyt te ollaan Minessä vihdoin. Ja tota, mulla on hieno skini. Kokki. Niin, ja tota, nyt mä oon Hypikselissä. Tota, mä vihaan tota musiikkia. Mä vaan vihaan sitä. Mä en tiedä miksi, mutta mä vihaan sitä ihan älyttömästi. Se ei sovi. Mä kuuntelen mieluummin jotain muuta silloin, kun kuuntelen. Niin tota, että nyt ollaan Hypikselissä. Jos jotkut pelaaja minne ja silleen, niin ja ei tiedä tätä servua, niin tällainen minipeliservu ja silleen. Ja mä laitan sen IP:n sitten tonne descriptioniin tai sille kuvaukseen, niin tota... Sitten voitte pelata tätä myös. Niin mun lemppari on ehkä Build Battle, joten mennäänpä sinne pelaa sitä, niin... Oho, taas mä aina painan väärästä, no niin. Eli game menu. Tässä vähän näkyy tilleen oudosti. Mutta joo. Build Battle. Kato, se alkaa just. Hyvä. Just sopivasti tultiin. Sori, jos näppäimistöjä näitte tälleen äänettä kuuluu, koska tota, niin Shrek. Okei, Shrekki. tästä tulee hirveetä. En mä noita tarvii. Sitten ehkä mustaa myös. Ei, kun mä teen eri lailla. No, tätä varovuoksi. Minkä värin näistä? No, tehdään Shrekille tota tällainen paita. Niin tota, eli Shrek, eli se... Kyllä kaikki tietää Shrekki. Kaikki on pakko tietää Shrekki. Jos ei tiedä, niin... Kuulee näistä kakkaa. Niin, tota... Eli tää on tällä, että pitää rakentaa ja sitten tässä niinku arvostellaan toisten tota... Nämä teokset esille ja... Mä en oo sitten mikään paraskaan tota... No niin, tota... Sori. Iso veli kävi tossa. Joo, tota... Eli mä en oo mikään paraskaan sitten tekee. Tää liittyy niinku aiheesta. Siinä nyt, jos mä saan niinku pääsen esiin, jos on top 3 tai silleen, niin ihmettelen. Koska tää tulee olemaan rumaa. Hyi saakin. Ja me tullaan tota sitä, tota, myös tätä, mikä tää, pikselepenttiä. Taisi olla pikselepentti. Miten mä unohdin yhtäkkiä sen. Noniin, tässä tulee hienot kädet. Ai että kun on hienot kädet. Jei. Noniin, ja sitten tota... Nyt pitää tehdä tää. Niinku mä yritin tehdä tällä henkselit, mutta ei mun mielestä Shrekillä oo ees mitään henkseleitä. Onkaan on mun mielestä. Niin, ja tuohon näin. No ja sitten Shrekin enää... No mä enää. Tää pitää ainakin muistaa sitten Shrekin korvat. Se net tulee Shrekista tekeekin Shrekin. Mutta niin. Oh no. Mä tuun niin feilaan. Mikä tää pää ees on? Mitäs näet päältä? Mutta no, näyttää tietenkin päältä, mutta ei, tää on tosi pieni. Ei tää mikään huonankaan kyllä. Sanoinko mä muuten... No kuitenkin, sori tota... mä sanoin jo, mutta sori tota, jos kuuluu näin läppää meidän ääntä. Noniin, ja sitten... Custom Schools Color ja Black. Pystyy tälleen hienosti tehdä. Uija. Yeah. Suuta ei tarvi vielä tehdä, ainakaan vielä. Sitten korvat. No, noin tää sarvilta. Mitä ihmettä. No, hieno Shrekki.
jäi. Vaikka jotenkin noin. En mä tiedä mitä. Mitä ihmettä mä teen? Jee, siinä on hieno. Mitä ihmettä? Tuo tulee ihan varmasti silleen paljon parempia shrekkejä. Mä en tiedä miksi mä laitoin tuohon tuollaista, mutta haluan. Sitten, vitsi tää ei symmetrinen, en pysty laittamaan. Mä laitan napaa tuohon. No ja sitten laitetaan vaikka äkkiä. Ei! No niin, color suu, mikä suu, kun toi jos suun. No niin, 15 sekkaa ja siinä on mun hieno Shrekki. Ei! Noin. Ja otan vähän värinen käsi. Koska miksei. Wow, tää on puuppi. Mäu. Nyt tuli viesti henkilöltä en kerro. Donki. Tää kyllä... Tulla ei oo sarvia, Superpoop. Tulee. Oo, katkaa. CD Tron. Pakkohan se Tron olla siellä perässä. Niin. Laittakaa legendaari. Nyt tällä on sarvet kuitenkin. Ai niin, sillä oli tollanen. Ei sillä mitään henkseleet. Sillä oli just tollanen. Tää tulee kyllä kyys. Tästä mä tykkään. Sillä ei ole toista silmää. Rip. Tää on tälleen niinku... Tää on siinä. Tää on niinku vähän niinku sillä ihmeen ammeessa. Tää on epic. Minun mielipide sitten. Täällä ei ole mitkään kunnolliset sarvet ja mikä toi. Tää on Donki. Toi juttu. Tää on good. Tää on aika hyvä. Jos olisi isompi pää ja silleen, niin tää olisi kyllä ansaisi siis epic, mutta nyt on good. Isompi pää. Ja laittaisi vielä ne vitsin silmät tohon. Tällä ei ole käsiä. Eikä sarvia. Ellei noi ole sen sarvet. Tää aika huonot sarvet. Että Boop. Mikä tää on? Boop. Kuulostaa joltain kuolleelta kissalta, joka kituu siinä ylös. What the f... Princess Diana. En tiedä nyt, että teette tollasia. Super. Mä arvasin, että tää voittaa. Mutta miksähän tuossa on tollaan vähän niinku... Se sun... Sen käsi on sijoilta. Creepy. Joo. Mä pääsin vitoseksi silleen. Joo. Nyt mennään pixel paintti. Pixel Painters. No mitä se? Battery. Noi, sitten tää on sininen. Mä laitan tähän tällaiset hienot viivat. Paras musaikin. Laitan tähän tämän pöytä. Sitten mä teen tohon viereen vielä kaatuneen. Tämä vielä. Ja sitten vielä. Niinku tollanen haromaa. What the fuck? Noni, sitten tohon väriksi tollanen. Sitten... Niin tollanen väri tohon. Sitten...
Ei, tuon, mä haluan tuon kynän tuolla. Noniin. Kyllä on mahtava. 2 minuuttia. No ei mulla mitään hätää. No sit mä kyllä haluan tuohon tuota väliä. Keskelle. No ja sitten otetaan tuo. No, ei, toi ei toimi. Eiks kukkumaa väri? Ei ole. No tehdään tällaisia niin kuin hienoja tähän. Tällaisia. Ja kun niin tuolta mä voin valita niin kuin jälkimmäistä erittäin. Jälkimmäistä tämä on käyttänyt. Tuohon tollanen. Ja tuohon tollanen. Sitten niin kuin tuo. Ei kun se on just tuo tuolta. Näin, näin. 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 Kyllä on hieno. Sitten tää mä haluan ton väriseksi. Pum, pum, pum. Sitten otetaan sivellin. Ja otetaan niinku musta. Kato, tehdään tällaisia hienoja. Tää mikään ruma kaos. No aika tulee. Sitten vaikka tehdään tää nyt tällainen. Keltainen tuolta. Noni. Kärkäsin justi just. Sori kun mä olin hiljaa tossa. Keskityin. Oh, kato, täällä on hienoja pattereita. Mä en edes tajunnut tehdä tota tossa ei ole kyllä mitään plussaa. Ja miinus. Sama tuolla miinus miinus. No, on tää. Tää on mun edestä hieno. No kato, siinä on mun hieno. Oma. Ei kun niin, ei pysty omaa. Tää on kyllä hieno. Mulle vaan yksi laitan. Nyt se otettiin myös muulta pois. Ilkeä. Tuo. Se on sille aika hyvä kato niinku kun niinku noi on huono ja sitten toi on ainoa hyvä sana niin ei kun niin näitä tuli tällaiseen. Tää on parempi tämä. Mä en oo ikinä voittanut, kato mä oon huono piirtämään tai silleen en mä siis se on kyllä mä oon mallista hyvä piirtää silleen niinku tämä niin silleen niinku en tietenkään tässä, mutta niinku silleen mä osaisin piirtää paperille oikeassa elämässä. Tämä. No ei sitten. Miten mä saan tuon pois? Mutta on voitti näköjään. Joo. Kun katsoitte tämän videon ja jos te niinku haluatte jotain tiettyä servua tai sille, mulla on Technic Launcher, eli mä pystyn esim. Pixelmonia niinku pelata ja kaikkia muita, niin laittakaa kommentteihin mitä pelata ja mitä servua tai silleen, niin mä voin pelata niitä. Jos tykkäsitte videosta, tykätkää. Ja jos ette tykänny, älkää sitten tykätä. Ja olis kiva, jos tilaisitte. Se olisi niin kuin...